Puhu. Moi. Moi. Missä on Ossi? Täällä. Sano Ossille. Ossi, tuu tänne. Mikä mun oikeesti? Piessä, mä tuun tänne. Ossi. Ota tällaisen. Anna tuosta. Nyt ota. Joo. Ossi. Asku. Oteeksi pussi muu. Akso ei enää jaksa. Hei Milla, mummi käy tuossa ulkon tupakalla. Okei. Niin juttele sieltä, jos mut oot kiltisti. Hyvä on. Tiedän. Ossi. Rauhassa. Mikä mun hakessut? Älä, Milla, oot nätisti siinä. Me voit vaan tupakalla, niin en mene kauan. Ota leulu.